Terve! Me ollaan tässä Kilpisjärvellä lähdössä tonne hiihtovaellukselle taas äitin kanssa. Ja nyt on maanantai ja tarkoitus olisi olla varmaan joku 6 päivää tuolla reissussa. Ja sää on vähän tämmönen epävakainen nyt, että on luvannut lumisadetta ja vähän vaihtelevaa, että joo, tässä pakkaillaan ahkiota ja rinkat on, että meillä on vaan yksi ahkio nyt mukana. Joo, tästä lähdetään reissuun. Täällä ollaan Saarijärven tuvalla taukoa pitämässä. Tuossa syötiin justiin. Ja jatketaan matkaa tonne. Mihin me jatketaan matkaa? Kuonijarjoelle. Kuonijarjoelle. Tässä vaiheessa Saarijärven ja Kuonijärjoen välillä alkoi jo hieman ärsyttää tuo kalottireitti, jota myös moottoritieksi kutsutaan. Eli siinä ajaa paljon moottorikelkkoja, jotka kuljettaa myös matkailijoita reitin varrella eri pisteisiin. Tästä päästiin sitten kuitenkin Kuonijärjoen autiotuvalle, joka oli aivan täynnä. Siellä oli noin 15 ihmistä, eikä meille olisi riittänyt edes lattialta tilaa, mutta onneksi pari ihmistä mahtui vuokratuvan puolelle ja meille vapautui sitten lattialta paikat. Tuvalla siis majoittui muun muassa 9 hengen seurue, joten laveripaikat oli kaikki jo täynnä. Lähdettiin tuosta Kuonijärjoen autiotuvalta tuonne Meekon suuntaan ja ilma on kyllä vaihdellut ihan laidasta laitaan tässä aamun aikana, että ensi oli aivan valkoista, että ei näkynyt kyllä kuin ehkä 100 metriä eteenpäin ja sitten taas nyt paistaa ihan aurinko. Tässä saavuttiin Meekonjärven tuvalle ja pidettiin lounastauko tässä ja jatkettiin sitten Jogasjärven suunnalle. Sitten Saarijärveltä on tuossa kurjanousu sinne tuulipuikulle, sitten se laskee pikkasen sen jälkeen ja kohtuullisen loiva nousu sinne los. Tänne tultiin Jokasjärven pienelle autiotuvalle. Joo,
autiotuotiotavarat tähän, niin ei tähän kyllä, no kaksi ehkä kapeaa ihmistä mahtuisi, mutta tuohon vierekkäin, mutta aika tiiviisti saa olla. Tässä on tämmöinen avotakka, ettei ole kamiinaa ollenkaan. Tosi pieni torppa. Tää on hieno aamu täällä. Nämä maisemat. Tuntureita vaan näkyvissä ja nyt ei tuule ollenkaan. Ihan erilainen ilma kuin eilettäin, kun oli niin kova tuuli. Tai viima oikeastaan koko päivän, niin nyt on aivan tämmönen tyyni. Nyt ollaan lähdössä tästä Jokasjärven autiotuvalta tonne Porojärven suuntaan ja ilma muuttui kyllä ihan hetkessä taas, että on tommonen tosi navakka tuuli ja puuskasta toi viima on, että aamulla oli niin selkeä ja tyyni sää ja nautittiin tuossa aamupalaa, syötiin ulkona ja tarkeni tosi hyvin, mutta nyt piti pukia ihan kaikki vaatteet päälle, että tarkenee. Mutta sinne on semmoinen 5 kilometriä, että tänään ei ole pitkä pätkä hiihtoa, että on ollut nämä muut päivät, ollaan hiihetty vähän pidemmät matkat, niin tänään on vähän iisimpi päivä sitten. Joo, tästä jatketaan nyt sitten tuonne Porojärven suuntaan. Joo, meitä olikin tuossa tuvassa taas vähän enemmän nyt viime yönä, että tuli semmoinen 6 hengen seurue siihen vielä illalla ja osa nukkui sitten lattialla, että pakkasta on kyllä jonkin verran ihan selvästi kiristynyt pakkanen nytten ja mietitään tota reittiä tonne Termisvaaraan, että miten täältä mennään, että ei ajateltu mennä noita merkittyjä reittejä, niin
nyt tulisi vähän sitä suunnistamistakin tälle päivälle. Katsotaan nyt. Täällä ollaan matkalla tuonne Termisjärven suuntaan ja lähdettiin tuosta Porojärveltä hiihtelemään 10 aikaa, että ollaan varattu koko päivä tähän etappiin, että mennään tuolta Harrijärven kautta ja täällä kierrellään näitä tuntureita, että ei ole sitten niin isot nousut. On kyllä ihana keli. Vähän eksyttykin täällä nyt. Tässä oltiin Harrijärven kohdalla vähän menty väärään suuntaan, koska katsottiin väärää solaa, joten siinä jonkin aikaa pyörittiin. Pidettiin evästaukoa, kun oltiin löydetty se oikea reitti. Pitkän päivän jälkeen saavuttiin illalla Termisjärven tuvalle. Siinä heti huomattiin, että äitin silmät oli pahasti kärsineet, koska ei oltu löydetty toisia aurinkolaseja, joten vaihdeltiin mun laseja tämän päivän aikana. Tuvalla olevat pari kokenutta retkeilijää huolehtivat silmien ensiavusta ja hommasivat silmätippojakin käyttöön. He ehdottivat myös, että hommattaisiin moottorikelkkakyyti huomenna Kilpisjärvelle, koska ei kannattaisi jatkaa enää vaellusta. Aamulla kuitenkin äidin olo tuntui jo paremmalta, ja hän ehdotti, että jatkaisimme Ailakkajärvelle hänen lempimaisemiin. Löysimme lopulta toisetkin aurinkolasit. Huomenta. Täällä ollaan Termisjärvellä herätty hienoon aamuun. Edelleen tuo tuuli vihmoo, että on vähän samanlainen ilma kuin eilen. Niin. Mun pitäis varmaan laittaa lasin, koska lain. No mä voin. No niin, eli nyt menikö, laitetaan, pyöritetään nämä viivat oikein. Niin, täällä hiihellään. Lähdettiin tuolta Termisvaarasta tuonne Ailakkajärven suuntaan ja täällä ylitellään tuntureita. Saavuttiin nytten Ailakkajärven tuvalle. Lähdettiin vähän iltakävelylle tänne Ailakkajärven ympäristöä. Tuulikin on laantunut nyt illaksi. Kelpaa kyllä käveleskellä. Tuohon tuli tuohon autiotuvalle tuommoinen aika isohko koiravaljakko, missä on, onkohan niitä 4 ihmistä. Ja että kyllä ensi kerraksi ehdottomasti otan omaan teltan. Tai pitääkin hankkia siis semmoinen kunnollinen teltta, että pääsee sitten ihan omiin oloihin. Että on tuo, varsinkin jos on noita isoja porukoita, niin on se vähän ehkä itselle semmoista, että siinä ei saa sitä omaa rauhaa. Että näin, mutta
On upeat maisemat kyllä täällä. Tois 6. päivä, vappuaatto. Lähdettiin tuosta Ailakkajärveltä hiihteleen Kilpisjärven suuntaan. Siinäpä on hieno Ailakkapahta. Tuossa Ailakkavaaran kupeessa hiihetään tämmöistä solaa pitkin tonne Kilpisjärven suunnalle. Päästiin tänne Ailakkalahden tänne tien varteen. Tässä vähän evästaukoa. Nostettiin tuo ahkio tuosta tie yli ja vähän napostellaan tässä välipalla ennen kuin jatketaan vielä tuonne Kilpisjärven luontokeskukselle. Siellä meillä on auto. Äiti on kyllä aika sissi. Tää on kova kunto ja sillä tosiaan tuli semmonen silmätulehus tossa, kun ei ollut aurinkolaseja ja vaiheltiin sitten näitä mun tämmösiä halpislaseja keskenään ja tuli sitten aika pahaksi meni nuo silmät, että ihan turposluomet ja ei pystynyt pitää ollenkaan aukikaan, niin silti sitten vaan jatkettiin sinne Ailakkaan ja sieltä sitten tänään hiihdettiin tänne, että ollaan kierretty tosiaan tommonen rengasreitti. Suunnitelmat sitten muuttu siinä taas matkan edetessä ja oli kyllä hieno reissu, 6 päivää käsivarren erämaassa ja nyt on tietenkin lähtöpäivänä se täydellisin sää. Mutta kiitos, kun olit mukana seuraamassa.